Tänäänkin viisi meistä saa IBD-diagnoosin. Ensimmäiset muistikuvat mun vatsavaivoista mulla on niiltä ajoilta, kun mä olin melkein valmis lähihoitaja. Mä olin silloin 20-vuotias ja takana oli tosi paljon teoriaa hoitotyöstä, lukuisia työharjoitteluita, kokeita sekä näyttöjä. Se opiskelu oli toisinaan todella stressaavaa ja vastuu omasta työstä tuntui aina vatsan pohjassa asti. Sitten mä valmistuin ja edessä olikin työelämä. Stressi ja jännitys pisti mun mahan aina sekaisin. Lisäksi mä huomasin, että jotkut ruuat laitto suolen toiminnan vilkkaaksi ja sai mut juoksemaan sinne vessaan. Ensin maitotuotteet alkoi tuntua sopimattomilta, sen jälkeen mausteiset ruuat ja sitten rasvaset. Kerran mä kävin Hesburgerissa syömässä ja kaikki oli sieltä lähtiessä tosi hyvin. Ajomatka oli kotiin vaan puolisen tuntia, mutta jo 10 minuutin jälkeen mä tunsin, kuinka mun mahassa velloi. Sitten mä tajusin, että mä en selviä sinne kotiin asti. Auto piti pysäyttää ja silloin oli ensimmäinen kerta, kun jouduin käymään sillä puskassa. Näitä suolistovaivoja oli aina toisinaan, mutta mä otin ne huumorilla, enkä ajatellut niitä sen enempää. Alle vuosi mun valmistumisesta, 21-vuotiaana, alkoi toistaiseksi mun elämäni stressaavin aikakausi. Todella monta asiaa mun elämässä muuttui radikaalisti yhtä aikaa. Samaan aikaan mä tulin myös raskaaksi ja joulukuussa 2016 mä sain mun esikoispojan. Mä aloin palautua synnytyksestä tosi hyvin ja jo muutaman kuukauden jälkeen kaikki ne 20 raskauskiloa oli pudotettu ilman sen suurempaa työskentelyä sen eteen. Ja mä olin tosi tyytyväinen, kunnes niitä kiloja vaan putosi lisää ja lisää. Ruoka ei maistu normaaliin tapaan, mä olin tosi väsynyt ja hiuksia vaan lähti päästä. Päätä särki, mua huimas. Ja yksi croissant sai mun vatsan turpoamaan niin, että mä näytin siltä, että mä olisin vähintään puolessa välissä raskaana. Ja yksi pelkkä porkkanakin lähetti mut saman tien sinne vessaan. Toukokuun lopussa 2017 mä varasin viimein ajan lääkäriin, mutta se pääsyy sille oli mun laihtuminen. Ja kun mä odotin sitä pääsyä sinne lääkäriin, mä kiipesin mun pojan kanssa saunatunturille. Mä olin siitä niin ylpeä, että mä jaksoin tehdä sen, vaikka mä olin sen laihtumisen vuoksi jo alipainoinen. Viimein heinäkuusta 2017 mä pääsin lääkäriin. Vastaanotolla se lääkäri kiinnitti erityishuomiota mun vatsan toimintaan. Ja sen mielestä ei ollut normaalia, että mun uloste oli yleensä löysähköä tai jopa ripulia ja välillä monta kertaa päivässä. Kaikki mun oireet voisi siis liittyä noihin vatsavaivoihin ja sitä asiaa lähdettiin tutkimaan. Ensin suljettiin pois kilpirauhasongelmat ja sen jälkeen keliakia. Ja viimein monien verikokeiden, ulostenäytteen ja tähystyksen jälkeen mä sain diagnoosin. Crohnin tauti. Diagnoosi tuli yllätyksenä ja se järkytti. Mä en ollut osannut edes ajatella, että mulla olisi Crohnin tauti, eli toisin sanoen IBD. Käytännössä diagnoosi tarkoitti kroonista tulehdusta mun ohutsuolessa. Mun ohutsuolen loppuosa oli haavoilla, eikä se sen takia toiminut normaalisti ja aiheuttanut edellä mainitut oireet. Mä en paranisi koskaan, mutta sairastelu voi sisältää myös jopa oireettomia aikakausia hoidon myötä. Kuitenkin mun keskittyminen siirtyi yhteen toiseen tärkeään asiaan. Mä aloin odottaa mun toista lasta. Raskaus vei mukanaan kaikki Crohnin taudin aiheuttamat oireet, eikä hoitoa sitten sen takia aloitettu, mutta Crohnin taudin aiheuttaman anemiaa mä sain 2 rautatiputusta. Nyt diagnoosista on yli vuosi aikaa ja tällä hetkellä meidän perheessä on 2 ihanaa pientä lasta. Crohnin tauti on aktiivisena mun elämässä jälleen näin synnytyksen jälkeen. Ja vaikka se tulehdus on ohutsuolessa, se aiheuttaa oireita myös muualla. Vatsaoireiden eli ripulin ja vatsakipujen lisäksi mua väsyttää todella paljon ja mua huimaa ja mä hengästyn helposti. Mulla on nivelkipuja joka päivä ja monesti ne myös valvottaa öisin, ihan jopa sinne aamuun asti. Haluaisin vain kertoa, että kyllähän se loppujen lopulta meni sinne aamu 7 ennen kuin noita kivuilta sain nukutuksi.
Viimein mun sairauteen aiotaan aloittaa myös lääkehoito, ja mä kävin just Ohutsuolen magneettikuvissa sitä varten, vieläpä näin IBD-viikolla. Kroonin tauti kulkee mun mukana joka päivä, mutta mä oon jotenkin oppinut elämään sen kanssa. Ei me ehkä olla kavereita, mutta me yritetään tulla toimeen keskenämme. Välillä sairastuminen tuntuu epäreilulta ja sitten miettii, että miksi minä. Sitten mä mietin asiaa toisesta näkökulmasta. Kun mä sairastuin, niin mä oon saanut sen jälkeen lisätä tietoisuutta. Mä oon saanut antaa vertaistukea muille, jotkut ihmissuhteet on lähentyneet, mä oon ryhtynyt vapaaehtoistyöhön ja mä oon saanut näyttää, että vaikka diagnoosi sai mut kaatumaan, niin mä oon noussut hitaasti, mutta varmasti ja mennyt eteenpäin. Ja mä menen eteenpäin koko ajan ja elän mahdollisimman normaalia elämää mun perheen kanssa. Mä oon kiitollinen siitä, että mä sain diagnoosin nopeasti, kun toisilla siinä voi kestää vuosia. Mä oon kiitollinen myös siitä, ettei IBD oo mulla niin paha, kun se voisi olla, ainakaan toistaiseksi. Mä oon kiitollinen siitä, että mä oon oppinut arvostamaan sellaisia pieniä juttuja elämässä, mitä ennen sairastumista mä en ehkä osannut. Suomessa on jo yli 50 000 IBD:tä sairastavaa, eli saman verran kuin Porvoossa on asukkaita. Kroonin taudin lisäksi myös haavainen paksusuolen tulehdus on IBD-sairaus, eli tulehduksellinen suolistosairaus. Kumpikin näistä kulkee mukana koko loppuelämän diagnoosin saatua. IBD on myös yleistyvä sairaus ja kovaa vauhtia saamassa kansansairauden tittelin. Ja myös sen takia mä koen tärkeäksi levittää tietoisuutta näistä sairauksista. IBD on näkymätön sairaus, eikä se siten välttämättä näy ulkopuolisille. Säkin saatat hyvin tuntea ihmisen, jolla on tulehduksellinen suolistosairaus, mutta sä et vaan tiedä siitä, koska ei kaikki halua sairaudestaan puhua. Ja se on tosi ymmärrettävää. Vaikka IBD ei just nyt koskettaisi sun elämää, mä pyydän sulta yhtä asiaa. Seuraavan kerran, kun sä näet terveeltä näyttävän ihmisen menevän invavessaan tai tulevan sieltä ulos, niin älä heti tuomitse, kun sä et voi tietää, mitä sen ulkokuoren alla on. Voisiko tuo terveeltä näyttävä tyyppi sairastaa just IBD:tä, jolle invaveeseen käyttäminen on välillä pakollista? Tulehduksellista suolistosairautta sairastavilla saattaa olla hallussaan vessapassi, jonka tarkoitus on helpottaa pääsyä vessaan. Sillä kun se hätä iskee, niin ei todellakaan välttämättä ole aikaa etsiä vessaa tai käydä hankkimassa pikkukolikoita sitä WC-maksua varten. Vessapassin omistajan olisikin hyvä päästä invavessaan, henkilökunnan vessaan tai ilmaiseksi maksulliseen yleisövessaan. Kun saat vessajonossa, niin päästäthän sen vessapassin omistajan jonon ohi. Vuosittain IBD-diagnoosin saa yli 2000 ihmistä. Tänään tuon diagnoosin saa 5 meistä.